No niin, moi, tässä Sanni ja Heidi CrossFit Tuusulasta. Tervetuloa tänne CrossFit Tuusulan videoblogiin. Tänään meillä on aiheena vähän poikkeuksellinen juttu. Ei olla tuolla salilla, vaan me ollaan, niin kuin huomaatte, täällä me ollaan Heidin keittiössä. Ja meidän tarkoitus on tehdä ruokaa ja myös sit samalla jutella siihen ruokaan ja ravitsemukseen liittyvistä asioista. Joo. Me tullaan tekemään food preppausta tänään. Food preppaus on semmoinen, että valmistellaan valmiiksi joko päivällinen tai lounas seuraavaa viikkoa varten. Ja me ollaan huomattu, kun meillä on tämmöinen ravintovalmennusryhmä käynnissä, että se on aika vaikeaa. Se ei ole niin helppoa ennakoida sitä tulevaa. Ja sitten kun ei ole valmiina ruokaa ajateltuna, niin sitten ehkä ne ruokavalinnatkin ei aina ole sitä parhaasta päästä. Joo, se on huomattu, että tämä ennakointi nimenomaan on kova sana, jos haluaa onnistua siinä terveellisessä syömisessä. Me ollaan huomattu, että niin kuin monella se arki on sellaista kiireistä ja sitten tulee vähän hätäisemminkin. Saattaa tulla nälkä ja pitkiä taukoja syömiseen, niin sitten siinä tulee niitä epäonnistumisiakin sitten. Ja tämä ennakointi, siitä me nyt aiotaan paljon puhua. Kyllä. Ja myös ehkä rytmityksestä, koska ennakointi ja rytmitys kulkee aika paljon käsi kädessä. Että kun sä oot ennakoinut valmiiksi, että mitä sä tuut syömään, ja sitten sä suunnilleen tiedät, että mihin aikoihin, tai kun syödään 2-4 tunnin välein, niin sitten tietää, että jes, että nyt mä otan sen mun välipalan, minkä mä oon valmiiksi jo tehnyt tuonne laukkuun mukaan, ja nyt mä syön sen lounaan ja niin edespäin. Joo. Tänään me tosiaan aiotaan tehdä ruuaksi täytettyjä paprikoita. Ne on tosi käteviä, kun ne saa hyvin pakattua mukavakin evääksikin. Ja sitten saa useamman tehtyä kerralla, niin me voidaan tehdä niinku monta ateriaa. Kyllä. Eli vaikka monta lounasta tulevalle viikolle. Esimerkiksi. Niin. Joo. Ja sitten samalla kun tekee salatin tähän, niin saa sitten sen täyspainoisen ruokalautasen siihen laitettua, kun on nämä täytetyt paprikat ja salatti sitten mukana. Kyllä. Meillä on tässä paprikat. Meillä on 8 paprikaa, eli kun ne laittaa puoliksi, tulee 16 puolikasta. Kyllä. Joo. Sitten täällä on vähän riisiä. Me tehdään tänään tuolla on veget ja lihapaprikoita. Ja täällä on siis näihin jauhelihaversioihin niin riisiä. Sitten meillä on valmiiksi paistettu jauheliha. Siellä on vähän sipulin joukossa. Onko jotain mausteita? On mausteita. Mä oon laittanut ihan peruspaprikaa ja mustaatippuria ja suolaa. Hyvä. Ihan tämmöistä perusta. Joo. Ja naudanlihan 10%, että yleensä olisi hyvä ostaa niin matalaprosenttista jauhelihaa kuin mahdollista, että jos sitä ostaa. Kananjauheliha on myös tosi hyvä vaihtoehto. Se on paljon kevyempi ja rasvattomampi. Joo. Sitten täällä on tämmönen 3 pippurin tuorejuusto, kevyt. Ja se on tarkoitus laittaa tonne jauhelihan joukkoon. Kyllä, niin? Joo. Ja sitten laitetaan varmasti mukaan myös vähän auringonkuivatettuja tomaatteja ja oliiveja, niin tulee vähän pikkasen lisämaustetta. Joo. Ja näihin vegaanivaihtoehtoon tulee, jos meiltä jää riisiä yli, niin laitetaan vähän riisiä ja sekoitetaan se tämmöiseen quinoa-sekoitukseen. Kun monesti näissä vegeruuissa on hankala saada niitä proteiineja kokoon, niin me kootaan näitä proteiineja vähän niin kuin eri ainesosista. Ja quinoassa on myös proteiinia, niin siitä saadaan pikkasen sitä lisää. Papuja, kidneypapuja ollaan vähän murskattu, sitä laitetaan sekaan. Ja sitten meillä on tämmöistä vegaanifeta. Joo, katsotaan tää uusi tuttuus mulle. Tuoksu on aika erikoinen, mutta eiköhän se maistu sitten ihan hyvälle. Ja sitten meillä on myös tämmöistä vegaanijuustoraastetta. Katsotaan, että miten se sulaa ja käyttäytyy siellä. Että nämä on meille todellakin ihan uudet niin, molemmille. Ja täällä oli muuten tää juusto. Tää kuuluu tavallaan tänne puolelle. Tää on tää niinku. Tää on tää niinku tommonen. Sulla oli joku. Joo, mulla oli jääkaapissa semmoinen maustettu juusto, semmoinen Tex-Mex, niin katsotaan, että kyllä se varmasti sopii ihan hyvin sinne. Joo. Okei. Joo, aletaan tekemään ruokaa. Joo, eikä me tarvitaan veitset. Joo. Tarvitaan näihin. Tuosta noin ja noin. Ja se. Tää
Ja me ollaan tosi pesty nää valmiiksi. Joo, ja kädet on pesty. Ja kädetkin on pesty. Ja hiukset on kiinni. Kyllä. Ei ole hiuksia ruuassa. Ei. Joo. Mä en tiedä miten sä leikkaat nää. Mä leikkaan täältä tän näin. Joo, mä teen kanssa silleen, että mä kahmasen tosta niin tän valkoisen tän lattiis. Joo. Joo. Mähän en oo mikään kokki ammatilta, niin että mä oon ihan... Sä oot ravintovalmentaja. Joo. Kerro vähän mitä sä, en mäkään oo kokki. Ehkä huomaa tästä veitsenkäytöstä. Kyllä. Joo. Mutta mä tykkään tehdä ruokaa kyllä. Joo. Joo, siis mä oon ravintoneuvoja itse asiassa on se oikea titteli. Elikkä mun työhön kuuluu neuvoa ihmisiä ravinnossa. Ihmiset ottaa muhun monesti yhteyttä just kun, jos haluaa esimerkiksi jotain elämäntapamuutosta tai haluaa syömiseen vähän jotain rotia tai vähän kuria tai jotakin semmoista, että haluaa jotakin elämässä, Joo. vähän sen jotain muutosta siihen arkeen ja siihen syömiseen ja näin. Ja mun työ tosiaan on ihan niin kuin perusterveitä ohjata. Joo. Eli ravintoneuvoja ei neuvo ihmisiä, joilla on joku sairaus esimerkiksi, niin, tai joilla edellyttää on jotain dieettejä tai näin. Niin, perusterveitä valmennan ja yleensä se on semmoista silleen, että lähdetään niinku askel askeleelta. Lähdetään ensin katsomaan, että mitä se ihminen haluaa ja toivoo, ja lähdetään katsomaan vähän tavoitteita, että mikä voisi olla se sen juttu. Ihminen pitää ruokapäiväkirjaa, jota mä sitten analysoin ja sieltä katson. Sori ottaa. Joo, ei se haittaa. Ei se haittaa. Otan vaan. Otan vaan. Joo, niin ruokapäiväkirjaa pitää ja mä sitten sitä vähän analysoin ja katon sieltä ja mikä olisi semmoinen niinku katon sieltä ne hyvät ja positiiviset asiat ja mitkä sillä on valmiina sillä niin, ihmisellä. mitkä on semmoisia hyviä ja sitten lähdetään niitä korostamaan, niitä hyviä juttuja ja sitten semmoisia ihan pienillä muutoksilla niin lähdetään sitten katsomaan sitä muutosta. Niin, esimerkiksi just johonkin, niin kuin, että jos esimerkiksi lounaan ja päivällisen niin kuin välillä jää 7 tuntia. Niin sitten katsotaan joku semmoinen helppo välipala tai joku tämmöinen, millä voisi helpottaa sitä, että ei ole sitä nälkäkiukkuu, kun menee kauppaan tai sitten sitä, että kun tulee kotiin, niin käy heti kaapilla ottamassa niitä herkkuja ja näin. Niin semmoisilla tosi pienillä askelilla lähdetään katsomaan sitä syömistä. Ja sitten yleensä 3 kuukautta me katsellaan, että ihminen pitää se 3 kertaa pitää sitä ruokapäiväkirjaa ja aina katsotaan se uusi juttu ja mitä muutettaisiin siinä ja näin. Niin sitten aika hyvin tulee hommat huosiin. Niin, joo. Sitten se alkaakin se projekti, tai se projektihan on sit vasta se 3 kuukautta on se projekti, mutta sitten se alkaa sen juurruttaminen. Sitten se alkaakin se vaikea, kun siellä ei ole kukaan sitten enää katsomassa. Niin, pitäisi itse. Niin. Et sen takia nämä muutokset pitää olla niin helppoja kuin mahdollisia, että oikeasti ettei ole, että tulee hirveä stressi ja morkkis ja tämmöinen. Että niitä on helppo sitten jatkaa. Että ne muutokset olisi semmoisia, että olisi koko loppuelämän periaatteessa. Monesti mä oon siis itsekin ostanut ravintovalmennuksia itselleni ja sitten monesti saa sitten semmoisen jonkun lapun, että syöt ton mukaan ja vähän että heippa. Niin sitten se muutos voi olla, vaikka se ei olisi edes sillä lailla yksittäinen muutos, ei olisi iso, mutta sitten jos niitä on tosi paljon niitä asioita tai vaikka että sun pitää vähän lisää proteiinia ja vähän tonne ja tätä tänne, niin siis mä ainakin huomaan, että mulla tosi helposti se valuu takaisin siihen samaan vanhaan, missä mä oon ennenkin ollut. Et mä en ole hirveän menestynyt ollut näissä ravintovalmennushommissa. Joo, laitapa sinne jo. Me ei varmaan tarvita veitsiä enää. Joo. Mä oon kanssa itse kerran ottanut yhden ravintovalmennuksen silloin aikoinaan, kun mä aloitin tuon treenaamisen ja halusin saada vähän enemmän irti just ja tehoa tuohon treeneihin ja sitä kehittymistä, niin siis edelleen mä menen
samoilla rytmillä ja ohjeilla. Niin mitä se silloin. sulle se jäi. Mulle se jäi ja se on toiminut tosi hyvin. Joo. Okei, vähän väliin, no silloin mä söin semmoista urheilijalautasmallia, jolla mä söin paljon enemmän niin kuin hiiru, kun mä treenasin monta kertaa päivässä ja viikossa. Mutta nyt kun mä silleen, niin kuin, että nyt sitä vaan niin kuin ehkä määrää vähän otusta ja kapeaa tälleen näin. Mutta silleen se perus on kuitenkin olemassa. Niinpä. Ja eikä ole mitään semmoista rakettitiedettä, että se on ihan hyvää kotiruokaa, mitä syö, että ei ole mitään semmoista dieettiä tai mitään semmoista, että nyt syöt rahkaa ja aina rahkaa. Aina rahkaa. Ja näin. No nyt meillä on menossa tämä ryhmäravintovalmennus ja se on vähän ehkä sillä tavalla erilainen kuin nämä tämmöiset, että sä saat niinku vaan ohjeet, että tee näin. Tämä idea on lähtenyt siitä, siis no itsellä on semmoinen niinku valmennusfilosofia tai ajatus valmentamisesta, että sä tietenkin sitoudut valmentajana siihen ihmiseen, kenen kanssa sä teet hommia siksi sovituksi ajaksi. Ja sitten niihin tavoitteisiin, mitä te olette yhdessä niinku asettanut. Ja tietenkin se on tässäkin sitten tärkeä osa, että sitoudutaan niihin meidän valmennettaviin ja heidän onnistumiseensa. Ja sitten toinen asia on se, että mä tykkään tosi paljon opettaa asioita ja oppiakseen asioita. Ihmisen pitää, on niin kuin vain tietty määrä, mitä pystyy kerralla ottaa vastaan. Ja se ei voi olla ihan hirveästi kerralla. Ei. Ja mä ajattelin, että tässä niin kuin ravintoasiassakin silleen, että mietitään se, että mitä se ihminen pystyy niin kuin kerralla sillä kertaa ottaa. Ja et ei koko tämmöistä niin kuin pakettia. Älä muuta kaikkea heti. Vaikka ne olisi pieniäkin muutoksia, mutta ei silleen, että niin kuin kaikki nyt heti. Vaan että me ollaan otettu nyt niin kuin yksi asia kerrallaan tähän meidän valmennukseen mukaan. Ja ihan eka asia, mikä me siihen otettiin, oli just tämä niin kuin ennakointi ja rytmitys. Elikkä valmennettavat sai itse vähän seurata omaa rytmiä ja lähtee itse muuttaa sitä itselleen sopivaksi. Ja sitten myös lähtee vähän suunnittelemaan ennakkoon, että mitä siellä seuraavalla viikolla on edessä ja mitä he voisivat niinku syödä sen viikon aikana. Kyllä. Ja sitä, mitä ne sai myös miettiä ja pohtia siinä samalla, siis ne piti vähän ruokapäiväkirjaa heitellensä, että tuli just nämä kellonajat ja nämä. Ja sitä, miten ne sai siinä miettiä ja tunnustella vähän sen, niin sitä nälän tunnetta ja kylläisyyden tunnetta, mikä nälkä mulla on. Okei, että mulla on kauhean nälkä. Okei, mä söin viimeksi kello 7 aamulla ja nyt kello on kello 16, että mistäköhän se johtuu. Ja näin, että silleen oppii samalla niin kuin tuntee itteen se omaa kehoa ja sitä omaa tarvetta, koska pitää syödä. Niinpä. Mitäs me nyt tehdään? Laitetaanko me nyt Pitikö tää laittaa tänne? Joo, eikä riisi laitetaan jauhelijaan sekaan ja toi viola laitetaan sinne. Tehdään siitä semmonen mökkö. Mä mietin, että pitäisikö näitä ehkä vähän sen. Mä voisin näitä tomaatteja vähän pilkkoa pienemmäksi, niin sitten ne mahtuu, niin tulee vähän sen. Niin isoja noi palaset. Meneekö tää koko purkki tänne? Joo. Ne tulee aika iso satsi. Iso satsi tulee. Täältä yhden tässä tehdään moneksi päiväksi. Joo. Voi olla, että tietenkin, että paprikat alkaa vähän kyllästyttää sit jossain vaiheessa. Niin voi olla. Voisiko näitä vaikka pakastaa? Niitä voi pakastaakin. Niin. Joo. Tai sitten voi tehdä sillä lailla, että tuo kaverille kans lounasta. Se on tosi ystävällistä. Se on tosi ystävällistä. Mulle saa tuoda. Ja tolleen niin kuin lounastauolla just niin juttelee jostain ihan muusta kuin työstä ja tälleen, että ottaa sen semmosena vähän semmosena mukavana hetkenä, jolloin niin kun syödään, niin syödään. Joo. Ja silleen ja rentoja ei mietitä töitä sillä hetkellä ja näin, niin pääsee vähän sen pois siitä arjen. No niin, ja kaveri pääsee, kun sä oot vienyt sille lounasta. Ajattele, kuinka iloiseksi sun kaveri tulee, kun sä viet sille lounasta. No kyllä. Joo. Ja ehkä sitten jonain päivänä sekin tuo sulle. Niin. Kun sä vietit. Joo. Laitetaan vähän sekaan. Tää tuo vähän makuu siihen. Joo. Joo, tästä tulee koko pellillinen. No niin tulee. Joo. Ja jää varmaan nyt jäljelle, kun ehkä tehdään sitten osa
noita vege. Niin kyllä. Joo, että täytyy katsoa silleen, että... Sitten voit laittaa vähän oliiveikin, niin sekin tuo vähän semmoista ekstra makuusia. Joo. Joo. Papua. Joo. Pitäis mun tehdä tota vege-täytettä. Mä laitan tähän näin vaikka. Niin. Riittäisikö? Joo. Nyt sitä riisiä ei jäänyt, mutta ei se haittaa. Tää quinoa on oikein hyvä. Täällä on rotskua ja kuitua ja hiilaria. Vähän kaikkea. Aivan. Joo. Saa semmoisen täyspainoisen aterian. Kun vähän miettii noita. Joo. Ja sepä se just tässä food prepatessa kun tekee, niin tietää ainakin mitä saa. Ja tietää, Kyllä. että se ruoan laatu on hyvä. On. Ja näin. Kyllä nykyään sieltä kaupan sieltä hyllyltäkin on ihan ok näitä valmisruokia tietysti. Niin. Sieltä löytyy ihan hyviä. Mutta siellä on tietysti just se ruoan määrä. Se esimerkiksi kun se tehdään kuitenkin niin halvalla kuin mahdollista, Niin. että kun ne saa, niin ne tuottajat saa sen rahan takaisin, niin sitten ehkä just niin kuin joku, no esimerkiksi kalakeitto, niin siellä on tosi vähän kalaa. Ei siellä ole paljon sitä ja näin, mutta jos nyt on valmisruokaa, niin sit voi just niin kuin kaupasta ostaa just jotain minitomatteja ja miniporkkanoita sinne mukaan. Ja jotain juustoa. Mitä syö tofupaketin. Niin. Mä monesti ostan tofupaketin ja sitten mä leikkaan sen kahtia. Ja sitten siinä on 2 ateriaa. Tässä on paljon nyt puhuttu tästä proteiinista. Se on myös meidän yksi aihe, mitä me siinä ravintovalmennuksessa käydään läpi ja otetaan niin kuin yhdellä kertaa aiheeksi. Joo. Niin on se käynnissä nyt just tällä hetkellä. Kyllä, joo. Ja siis nyt on just tämä proteiinivaihe menossa ja nyt meidän valmennettavat opettelee syömään tietyn määrän proteiinia aterioilla, mitä he tarvitsevat. Niin vegetaristeilla siinä on tietenkin omat haasteensa, että pitää saada vähän eri lähteistä proteiinia, että siitä tulee kaikki tarpeelliset aminohapot saatua. Nyt meidän tässä quinoassa on proteiinia, sitten pavuissa on proteiinia ja siinä varmaan siinä on jotain proteiinia. Tässä on varmaan jotain, me ei katsottu nyt siitä paketista, että on paljon proteiinia täällä sisällä. Mutta kaiken kaikkiaan tässä on aika hyvä sekoitus nyt. Niin, joo. Ja tietenkin jos on sitten lihaa sekasyöjä, niin ei tarvi niin. Siinä tulee noissa eläinkunnan tuotteissa sillai kaikki. Kyllä. Mut sit voi myös paikata välillä silleen, että mä oon ainakin itse osittain ison osan ajasta vege ja sitten lihaa tulee syötyä kyllä kanssa. Joo, sama. Mä nyt niinku täysin mikään vegetaristi ole. Mulla on sieltä syö lounasta aina useimmiten vege lounas. Ja sitten päivällinen on joku lihaa, kana, kala. Koska just kun on perhe, niin sitten haluaa tehdä semmoista ruokaa, mitä kaikki syö. Niin, kyllä. Ja näin. Joo. Mullakin varmaan monesti, jos mä syön yksin, niin se on niinku vege. Joo. Ja sitten jos syö seurassa, niin sitten saattaa olla se liha. Joo. Se on yksi aihe sitten. Meillä sitten on hiilari. Hiilari tulee nyt. Meillä on seuraava ruokkis. Me kutsutaan näitä meidän teoriatunteja ruokkis. Ruokatunti. Niin hiilari on nyt seuraava aihe. Joo. Sä oot nyt valmistellut hiilariluentoa. Kyllä, sitä nimenomaan. Ja siinä just otetaan esille just niin kuin näitä ehkä just näitä hyviä hiilareita ainakin. Ja sit sitä niin kuin, että suomalaiset saa se hiilari on aika semmoista pitää semmoista niinku, että kuitua pitäisi saada lisää. Ja tälleen näin, että se hiilihydraatin lähde voisi olla semmoista, missä olisi vähän ehkä enemmän sitä kuitua. Joka sitten on niinku suoliston hyvinvoinnille on hyvä ja terveydelle ylipäätänsä ja ruoansulatukselle ja kaikille tämmöiselle. Niin sitä. Joo. Se on seuraava aihe. Sitten meillä on myös rasvat otettu yhtenä osa-alueena. Meidän valmennettavat aina 2 viikkoa sit keskittyy noihin. Niin kuin nyt on keskittynyt 2 viikkoa siihen proteiiniin
Ja tietenkin koko ajan harjoitellaan sitä rytmitystä ja ennakointia mukana. Ja. Seuraavaksi sit harjoitellaan rytmitystä, ennakointia, proteiinia ja hiilaria. Eli sinne tulee se yksi pointti lisää. Joo. Ja nimenomaan siinä katsotaan vähän se just sitä niin kuin ravintotiheyttä tai sitä, niin kuin, että ei ole semmoista höttöä. Niin, joo. Että siellä on oikeasti sitä niin kuin ravintoa ja semmoista niin kuin hyvää hiilaria ja näin. Ja tokihan siis herkkujakin saa syödä. Mä tapaan yleensä sanoa, että 80% on hyvää ruokaa, niin sitten 20% voi olla sit kumminkin sitä niin kuin herkuttelua, koska kyllähän meidän täytyy saada herkutellakin. Et eihän sit mitään tuu, jos niinku on niinku totaali nollatoleranssi kaikkeen. Voisi alkaa täyttää näitä tässä. Joo, ala vaan. Koska se sitten kumminkin vaikuttaa sit siihen, että sit jossakin vaiheessa ei se pidä jatkossa. Ja sitten jossakin vaiheessa haluat kumminkin sen herkun ja sitten kun sä otat sitä herkua, niin se tulee niinku sitten. Ja elämästä pitää nauttia. Mä oon niinku suuri elämästä nautiskelija. Mä en silleen tykkää kärsiä. Ja mä tykkään nauttia myös ruoasta ja myös niistä herkuista. Kyllä mä niinku tykkään siitä terveellisestä ruoasta paljon. Joo. Silleen. Joo. Ja tuosta kanssa varmaan niin kun nämä meidän ravintovalmennettavat, niin ne saa vähän tunnustella kans just, että miltä se niin kuin vatsa tuntuu ja tälleen näin. Että kyllä se vatsan hyvinvointi on niin kuin, silleen tosi tärkeää ja jotenkin niin kuin, oppii tuntemaan se oma niin tuntemus ja miltä tuntuu. Itsehän ne koko ajan niin kuin sitä saa niin kuin miettiä sitä, että me ei niin kuin sillä lailla anneta valmiiksi, että tälleen sun kuuluu syödä, vaan me tuetaan siinä, että niin kuin meidän valmennettava itse löytää itselleen hyvän tavan. Ja mitä niin kuin ruoka-aineita sinne haluaa laittaa ja tällä, että kun he nyt miettii, että ne on sit niitä hyviä pääasiassa. Niinpä. Ja nythän ne saa siellä kaikilla, meillä on sellaisia pienryhmiä sitten vielä koko ryhmälle, että on tämmöiset WhatsApp-ryhmät, jossa sit ne voi kysellä, että mitä niinku, ihan mitä tahansa itse asiassa ja me sitten annetaan vähän vinkkiä ja sitten ne voi antaa myös toisille vinkkejä. Niin, siellä on hyviä ideoita. On tosi hyviä ideoita, hyviä reseptejä ja. Joo. Se on ollut silleen antoisaa myös itselle. Kyllä, joo mekin ollaan opittu. Että tähän on niinku parasta just tätä näin, niinku, että oppii. Kaikki opettaa kaikkia. Niin kyllä, joo, se on niinku silleen, että ei sitä koskaan itsekään niinku täysin valmista onneksi. Aivan. Ja sitten kun kaikki on niin erilaisia, että meillä on siellä 2 nuorta urheilijaa ja sitten on aikuisia, on äitejä ja elämäntilanteita. Erilaisia elämäntilanteita on. Niin se ei välttämättä se sama malli sovi kaikille, mutta sitten niinku, tavallaan se teoria on niinku sama, mutta sitten ne tarpeet, käytäntö on eri. Niin, ja tietyt sellaiset yksilölliset tarpeet on kuitenkin erilaiset. Joo. Mä otan täältä lusikan. Joo. Tehdäänkö niitä vegejä vähän enemmän? Kun mä luulen, että me vegesyöjiä on enemmän paikalla tänään. Tehdään vaan, joo. Tätä jää kyllä aika rutkasti. Mä mietin, jos tää mun teini tulee kotiin tänään, niin se varmaan syö mielellään kans jauhelihaa. Joo. Et jos me silleen ja sitten sen ehkä tyttöystäväkin tulee. Joo. Jos me syödään, mulle riittää 2 nyt tänään. Joo. Ja 2. Joo, 2 mulle. Joo, kyllä tässä on ihan varmasti aika monelle. Joo, riittää. Ensi viikoksi. Joo, täytetään vaan nämä veget tästä. Sitten meillä on se rasva-aihe. Joo, niin on. Sitten 4 viikon päästä. Niin, siinä on vielä vähän aikaa. Joo. Sitä ennen kerätään harjoittelemaan kaikkea muuta. Mutta sitten rasva on monelle aika sellainen pelottava. Niin on. Ja moni suhtautuu siihen aika silleen, niin kuin välttelee. Joo, ettei syö mitään rasvaa, silleen, ettei edes niitä hyviä. Joo. Ja sit itse mä oon siis käyttänyt Sulamo-äppiä ja syöttänyt sinne mun ruokia. Ja varsinkin jos on vaje, jos mä pidän vaikka kalorivajetta yllä, niin silloin huomaan, että se kovien rasvojen määrä
on niin kuin tosi hallitseva. Joo, Että sit joutuu ihan erikseen niin kuin syömään vielä pehmeät rasvat. Joo. Ne joutuu ottaa niin kuin silleen tietoisesti jostain pellavan siemenöljypullosta. Niinpä. Lusikalla. Lusikalla. se niinku, että se tulee. Et sitten ehkä... Yksi liha ja yksi No tehdään, joo. Kumma sä haluat? Mä voin tänne. No niin. Joo. Joo, ja toi tosiaan just, että ihmiset ehkä vähän välttelee niitä rasvoja ja sitten kun mehän tarvitaan siis rasvoja ja meidän hormonitasapaino tarvii rasvaa ja joo, kyllä. Et se on niinku oikeasti elintärkeä. Ja sitten kas kun meillä on se hyvä kolesteroli ja sitten meillä on se paha kolesteroli. Niin. Et sitten kun sä jätät niinku kaikki rasvat pois, tai silleen niinku rasvat kokonaan pois, niin sitten se hyväkin kolesteroli kärsii siitä. Et sekin tietysti alenee. Niin, kyllä. Ja näin. Mutta sitten löytää sen tasapainon siihen, että syö niitä hyviä rasvoja, niin sitten se hyvä kolesteroli, se LDL, olikohan se nyt LDL, niin kasvaa. Niin. Ja näin, joka sitten tasapainottaa sitä kroppaa. Ja näin, että se on kyllä elintärkeä meidän. Joo, odotan innolla sitä sinun luentoa aiheesta, koska se on tosi niin kuin tärkeä ja iso osa. Ja sitten myös ehkä semmoinen, että kyllä nyt niin kuin ohimennen jossain yhteydessä aina tulee eteen, mutta se, että sit sulla on meillä on niin kuin edes kokonainen luento vain rasvasta, kyllä. Niin se on tosi hyvä. Se on ihan hyvä. Ja siellä pitäisikö nyt hyviä rasvoja nyt nostaa tässäkin esille ehkä. Niin. Just, että niin öljyt, rypsiöljyssä meillä on sitä omega-6 ja omega-3 molempia. Kyllä. Et omega-6 me saadaan melkein joka puolelta. Sitä saa niin kuin enemmän kuin tarpeeksi. Et esimerkiksi niin kuin aurinkokukkaöljyssä siellä on niin kuin tosi paljon sitä. Et sen takia rypsiöljy on hyvä vaihtoehto. No oliiviöljy on myös hyvä vaihtoehto. Siellä ei nyt omega-3 ole, mutta sitäkin voi niinku sekoittaa sen rypsiöljyn joukkoon, että jos tekee vaikka jotain ruokaa tai salattia ja näin. Niin ne on hyviä öljyjä. Joo. Ja sitten just tietty pähkinät ja siemenet on hyviä rasvanlähteitä ja avokaado ja lohihan on tosi hyvä. Ja sitten no kaikki siemenet, hampupellava, pähkinät ja noin, niin mä sanoin jo tässä näin. Mutta niin ne nyt ainakin tästä näin. Et kyllähän niitä on niinku kaikkea muutakin. Juustot. Joo. Juustosta mä ainakin valkkaan aina sen vähän rasvasemman juuston. Niin, juustossa ei tyypillisesti ole varmaan mitään näitä hyviä rasvoja. Ei, siitähän meillä on just ne kovat rasvat. Niin, tää on aika tämmöistä kovaa varmaan tää juustorasva. Ja tässäkin me katsottiin, että tässä vege oli palmuöljyä. Että se ei ole kyllä mikään silleen, että tämän meidän paprikan kanssa olisi esimerkiksi salaatti ja salaatin päälle ehkä vähän rypsiöljyä tai oliiviöljyä. Tai vaikka vähän avokadoa tai jotain tällaista. Niin sit se niinku vähän tasoittaa sitä. Ja sitten ehkä, no tässä nyt on sitä palmuöljyä, mutta sitten me ei voida olla ihan täysin nipojakaan, koska aina kaikessa on jotain hyvää ja jotain pahaa. Et silleen, niin kuin, että mä luulen, että varmaan niin kuin suurin syömishäiriö nykyään on, että ihmiset ehkä liian paljon takertuu yksityiskohtiin. Että tämäkin määrä nyt, mitä me laitetaan tähän, niin onhan tässä tosi vähän, mitä me laitetaan tätä juustoa tähän näin. Ja niin. Se osa siitä palmurasvasta, mitä tässä nyt on, niin on ehkä aika vähäistä. Niin mä luulen. Ja näin. Et silleen, että ei takertuisi niin yksityiskohtia, niin silleen, että sallisi itsellensä semmoisen siis rennon. Siitä tulee tosi raskasta, jos, jos sitten on liian semmoinen tarkka. Toki se sopii joillekin. Niin. Jotkut on semmoisia, että ne haluaa sen tehdä näin. Mutta Että on jokaisen. Niin, kyllä hän tekee sen niin. Joo. Ja jos se on sille hyvä, niin sitten se on sille hyvä ja toimiva. Meillä on niin nämä paprikat tässä valmiina, ne menee tuonne uuniin seuraavaksi. Kuinka kauan ne siellä on? 10-15 minuuttia. Okay. Se riippuu uunista. Varmaan meidän uuni, niin se on se 15 minuuttia. Okei. Veikkaisin. Joo. Meillä on tässä vielä paljon olisi juteltavaa. Meillä on meidän ravintovalmennuksessa siis lisäksi myös vesi mukana yhtenä aiheena ja sitten lopussa vedetään yhteen kaikki nämä opitut vielä ja tällainen näin, mutta
Mutta ehkä tällä erää ollaan valmiita. Haluatko vielä Heidi kertoa jotain, pari tiukkaa pointtia ravitsemuksesta? Mitäsköhän mä nyt tähän äkkiseltään heittäisin? Rennosti. Ehkä se rento ote ruokailuun. Niin. Rennosti, mutta silleen... Rennosti, mutta fiksusti. Niin ja siis itsestä huolehtia. Mä ainakin itse siis syön silleen, että mä huolehdin mun omasta kehosta. Joo. Koska mulla on yksi keho. Nimenomaan. Niin mä en mä en halua syödä silleen roskaruokaa esimerkiksi paljon, koska se ei tee hyvää mulle. Joo. Mutta rento haluan olla, koska se nipottaminenkaan ei tee hyvää mulle. Ei. Joo. Tämmöstä. Joo. 80% hyvää ja 20% silleen. Se on aika sopiva. Se on aika sopiva, semmoinen tasapainoinen. Kyllä. Ja tämmöinen näin. Jep. Yes. Joo. Mutta meidän täytyy kyllä varmaan näyttää nämä valmiitkin tuotokset sit vielä, kun ne on valmiita. Joo. Kuinka mustia niistä tulee? Ei, niistä tulee tosi hyvin. Tulee, aivan varmasti. Haluatko sä avata tuon luukun, niin mä laitan tästä. Sinne meni. Yes. Joo. Hyvä. Se oli niin ilman mitään haavereita. No niin, nyt maistellaan. Meillä on valmiina tässä. Joo. Kumpi ensin? No mä maistan tätä lihaa, niin maistat sä sitä vegeä. Joo. Puhutaan sitten tästä koostumuksesta. Kyllä. Mausta tietenkin. Joo. Näin. No. No paprika on ainakin just hyvä. Joo. Ei ole ihan semmonen ylikypsä. Ei, no semmoinen rapea. Joo, kauan se nyt oli tuo uunissa? Taisi olla, koska se on ollut 15 minuuttia. Niin. Joo. Ei sen kauempaa. Joo, ei se kauan. Tää ei mitenkään plörö. Mä en tykkää Ei, joo, ei. Tää on hyvä. Et se on kiva, kun tulee sitä suun tuntumaa. Jep. Joo. Tää vege-maku on ihan jees. Tää on aika semmoinen niinku juustoinen se feta, vegaanifeta, niin se ei silleen niinku fetalle maistu ainakaan. Joo. Mutta ihan ok. Se on sulannut tänne. Joo, se on aika löysäksi mennyt. Joo, että se on vähän valuu tuolta pois. Joo. Kun on niinku avannut. Tää on tosi kiinteä. Joo. Onko se kuiva? Mun mielestä tästä Ei. Ei. Ei oo kuiva. Okei. Toi Tex-Mex juusto maistuu aika paljon. Se on niinku just kanssa aika juusto. Joo. Se juusto on aika voimakas. Joo. Mut sopiiko se siihen? Joo. On hyvä. Okei. Tää vegaanijuusto, joka me laitettiin tähän päälle, tää raaste, niin se ei oo sulannut. Se on ehkä vähän tämmönen koppurainen, mut niin, se on kumminkin tolleen niinku kiinteä. Tai silleen, että se on tuonut sen tommosen puolen. Mut se on aika rapea. Okei. Se maistuu ihan hyvälle. Okei. Eikä vähän mutta sille rapea ja mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen. Joo. Joo. No tämmöset näistä nyt tuli. No, kyllä. Ei muuta kuin kokeilemaan ja preppailemaan näillä ideoilla. Tässä on nyt tämmönen. Me jatketaan syömistä täällä Heidin keittiössä. Yes. Kiitos, että katsoit blogimme. Jep. Ja tervetuloa ravintovalmennukseen. Niin, ensi vuonna varmaan alkaa sitten vuoden alussa alkaisi seuraava. Niin, se on hyvä joulun jälkeen sitten startata. Kyllä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia.